No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on, olisikohan tämä nyt 3. kerta, Mauri Kotomäki vieraana, Finnveran pääekonomisti. Morjesta. Kiitos kutsusta, morjes vaan. Joo, ja tämä lähti siitä, että oli parikin jaksoa kansantaloudesta, mutta siinä Aki Kangasharjun jaksossa niin tuli tavallaan, ihmisiä kutkutti jotenkin, että miten se bruttokansantuotteen laskeminen on niin hötöstä, niin ajattelin, että koitetaan vähän niin kuin pureutua lisää tähän. Ja yksi debatti on, mikä mä oon osallistunut vähän liikaakin, on, että tämä hallitus on luvannut, että kokonaisveroaste ei niin kuin nouse, mutta sitten itse asiassa tehtiin aika kovat veronkorotukset, tai näihin välillisiin veroihin alvi menee 25,5, niin valtiovarainministeri teki semmoisen kokonaisveroastekäyrän, joka on, niin kuin on vähintäänkin vakaa, eli oikeistohallitus vähintäänkin niin kuin nostelee veroja sen mukaan, kun talous menee ylöspäin, niin herättääkö tämä suhde sinussa mitään mielenkiintoa? No, kyllä niin kuin kokonaisuus herättää mielenkiintoa. Kokonaisveroaste vähän herättää mielenkiintoa, että siinä on vähän pulmia mun mielestä siinä itse muuttujas, mutta on se silti ihan hyödyllinen juttu. Itse olen miettinyt ihan samaa, mitä sinä äsken mainitsit, että miten oikeistohallitus tekee tällaista veropolitiikkaa, kun eihän se näin pitänyt mennä, mutta vähän yllätyin tosiaan. Mutta nämä on, jos sitä BKT:tä miettii, niin siellähän ei ole siis semmoista pottia kuin verot, joka lisättäisiin johonkin, että se ei ole yleensä se kompositio, millä BKT:tä lasketaan, mutta siis bruttokansantuote voi laskea 3 tavalla. Voiko se niin kuin vähän alkuun kertoa, mitä ne on? Joo, se on totta. BKT eli Suomessa tuotetun tavaran ja palveluiden määrä vuoden sisällä 3 tapaa laskea. Sanon tähän alkuun, se on aika näppärää, koska meillä on tavallaan 2 tsekkiä sen BKT-laskennan sisällä, eli niistä pitäisi suurin piirtein tulla sama tulos kuin eri tavoin tehdään, ja se tuo tiettyä niin kuin luotettavuutta siihen laskentaan. No, ensimmäinen on niin kuin kysynnän ja tarjonnan kautta, se on tämä perinteinen huoltotase, eli tarjonta, eli BKT plus tuonti on yhtä kuin kulutus, investoinnit, vienti. Ja kulutus ja investoinnit, julkinen ja yksityinen tietysti siinä sitten jaotteluna, niin se on yksi tapa laskea BKT. Ja se on se, mitä me luetaan siis perusoppikirjoissa aina, kun vaikka yliopistoon pyrkii, niin tämä on se C plus I plus G plus X minus M kaava, mikä siellä on. Sitten se voi laskea tulojen kautta, eli kansantalouden vuoden aikana karrutetut tulot näin yksinkertaistaen, niin siinä on BKT, no tarkalleen ottaen niin kuin se on bruttokansantulo, mutta siitä sitten kun nettoutetaan ulkomailta tulleet ja menneet tulot, niin päästään niin kuin BKT-hen, että silleen sen saa laskettua myös. Ja 3. tapa on arvonlisämenetelmä, eli arvonlisien summa on yhtä kuin bruttokansantuote. Arvonlisähän on sitten tuotos minus välituotekäyttö, eli tuotos sitten taas se on niin kuin liikevaihto käytännössä ja välituotekäyttö sitten, mitä niin kuin välituotoksia ja panoksia siinä sitten käytetään käytännössä niin kuin, osana tuotantoa, niin vähennetään siitä pois ja näin saadaan bruttokansantuote. Ja tässä on näin hyvin yksinkertaisesti ja lyhyesti nämä 3 tapaa laskea BKT. Joo, mutta sitten siinä on 3 aktööriä, eli niin kuin yksilöistä kotitalot tai kansalaiset niin kuin me, mutta sitten yritykset, jossa me myös ollaan niin kuin töissä ja tavallaan saadaan sieltä niitä palkkakorvauksia. Ja sitten on tämä valtio, joka sitten tämän verotuksen ja lainanoton myötä sitten osallistuu tähän niin kuin yhtälöön. Ne menee niin kuin kaikki vähän sekaisin. Ehkä tässä vielä semmoinen konsepti, että nämä on niin kuin tämmöisiä virtaussuureita, eli katsotaan mitä niin kuin vuoden aikana tapahtuu taloudellista aktiviteettia, mutta nämä ei ole niin kuin taseita, eli tavallaan varantoja, jossa niin kuin on joku tasa, vaikka velka-aste tai omaisuus. Mutta tavallaan nämä menee niin kuin sekaisin, minusta nämä 3 aktööriä on niin kuin hyvin erilaisia. No, joo, on ilman muuta. Kyllä, BKT on aikamoinen eläin, siis sitähän on kehitetty tuolta toisen maailmansodan, olisiko loppuvaiheelta, joka tapauksessa 40-luvun loppupuoliskolta lähtien, eli aika pitkään se on ihan hirveä monsteri. Ja se tarkoittaa, että se on tietty kehittynytkin tässä vuosien saatossa, ja siellä on kyllä eri sektoritilit esimerkiksi näille eri mainitsemille tahoille. Ja sitten tietysti siellä on se ulkomaailma, jossa tämä
vienti ja tuonti tai sitten pääomatulot ja menot ulkomaille otetaan huomioon vielä. On, joo. Mutta kyllä lähtökohtaisesti kyllä sieltä pystyy aika paljon erottelemaan näiden eri sektoreiden toimenpiteitä ja kyllä ne summautuu lähtökohtaisesti kyllä ihan oikein sinne. Tai sanotaan näin, että Tilastokeskus yrittää pitää huolta siitä, että ne summautuvat oikein, eivät julkaise sellaista, mikä ei summaudu oikein. Ei se tarkoita, että siinä ei olisi ongelmia tässä koko järjestelmässä, mutta et kyllä niin kuin lähtökohtaisesti ne ihan oikein näyttäisi niin kuin menevän ja ennen kaikkea tämän niin kuin kansantalouden tilinpidon pointsi on, niin kuin, se on YK:n tavallaan niin kuin tällaista sääntelyä, jos kutsuu, tai YK:n guidancea, mihin se pohjaa, niin lähdetään siitä, että jopa maailmassa kaikki maat tekisivät tämän suurin piirtein samalla tavalla, ja varsinkin Euroopassa, niin Euroopan tilastoviranomainen yrittää pitää huolta, että Euroopan maat, EU-maat tekee niin kuin samalla tavalla tämän laskennan, ja se tuo tähän tiettyyn niin kuin uskottavuutta, ja voi ehkä sanoa näin, että jos ja kun jotkut asiat on tehty vähän höttöisesti ja väärin, mutta ne on tehty sitten joka maassa samalla tavalla höttöisesti ja väärin, näin niin kuin karrikoidusti, kyllä se niin kuin, kyllä se ihan OK-järjestelmä on ongelmista huolimattakin minun mielestäni. Joo. Sitten jos lähtee ensinnä Kangasharjussa, oli niin kuin nimenomaan tämän arvonlison myötä tuli pari semmoista, jossa ainakin mulla meni aivot vinoon, eli tavallaan oli tämä GEN, eli julkisen kulutusmenojen niin kuin muuttaminen tavallaan niin kuin oikeaksi palveluksi. Siis meillähän on niin kuin alkutuotanto, teollisuus tai jalostus ja palvelut, niin tavallaan jos sulla on joku vaikka terveyspalvelu, niin siinä oli semmoinen tosi absurdi keskustelu, jossa oli, että joku viranomainen niin kuin rupeaa miettimään, että tässä on 5 kulman vieressä on niin kuin julkinen terveysasema, että kuinka paljon siellä ovet aukeaa ja ihmiset menee hankkimaan terveyspalveluja ja tästä niin kuin arvottaisiin sitten arvonlisä. Kuulostiko tämä sun korvaan niin kuin oikein suuntaiselta? No kyllä se oikein suuntaiselta kuulostaa, joo. Se siis menee niin, että julkinen sektori kokonaisuudessaan, niin se lasketaan BKT:hen lainausmerkeissä kustannusperusteisesti, eli kustannusten mukaan, joka tietysti ei niin kuin lähtökohtaisesti ole sekään niin kuin oikein. Mutta sitten siinä on niin kuin, mehän ollaan yleensä kiinnostuttu talouskasvusta, eikä sinänsä tästä nimellisestä, eli niin kuin nykyrahassa mitattavassa bruttokansantuotteen määrästä. Ja nyt se, että me päästään tästä niin kuin ikään kuin hintakorjaukseen, niin siinä pitää nyt tehdä vähän sit vipstaakeja, koska se ei ole ihan helppoa. Mehän ei tarkalleen tiedetä, miten tuotteen laadut ja miten mitkäkin hinnat kehittyy, kun se ei ole markkinatoimintaa, se on julkisen sektorin toimintaa, niin jostain ne hinnat pitää kuitenkin repiä. Ja on erilaisia menetelmiä, mä en tunne niitä mitenkään yksityiskohtaisesti näitä menetelmiä, mutta Tilastokeskuksella on isot häkkyrät, joilla ne yrittää arvioida, että ikään kuin kuinka nämä volyymit tai reaalinen BKT sitten kehittyy. Ja siitä päästään sinne sun kysymykseen, eli on esimerkiksi julkisen terveydenhuollon tapauksessa niin vaikka lääkärissä käyntien määrä, just niin kuin Aki taisi mainita, tai tämän niin tällaisten muuttujen avulla pyritään arvioimaan, että kuinka ne volyymit nyt sitten kehittyy ajassa, ja näin päästään siihen bruttokansantuotteen volyymin, eli reaalisen BKT:n kasvuun sitten julkisen talouden osalta. Joo, eli vaikka tässä kokonaisveroaste laskelmassa siis on valtion keräämät eurot kansalaisilta jaettuna sitten nominaalisella bruttokansantuotteella, eli siinä ei niin kuin jaeta reaalisella, tai sillä hetkellä se on tietysti myös reaalista, mutta niin kuin eri ajan yliköstä verrataan, mutta tästä sitten tuli tämmöinen toinen kysymys, että nyt kun inflaatio on laskemassa, niin eikö sitä BKT niin kuin vähän suoraan kasva hitaammin, kun se inflaatio on nyt pienempi, niin tässä on siis tämänkin tasan niin kuin virheymmärrystä, että siis eikö niin, että bruttokansantuote nimenomaan on niin kuin volyymin muutos ajattelua. Niin siis talouskasvu on volyymin muutosta, juuri näin. Yleensä me puhutaan talouskasvusta reaalisena, eli sitten on se hintatason muutos puhdistettu pois, mutta me ei itse asiassa käytetä kuluttajahintaindeksiä siinä puhdistuksessa muuta kuin osana sitä kulutuspuolta kylläkin, mutta niin kuin BKT:n hinta on eri asia kuin kuluttajahyödykkeiden hinta, ja sen takia myös BKT:n hinta kehittyy hieman eri tavalla kuin kuluttajahinnat laajemmin, eli BKT:n hinnassa on paitsi kulutuksen hinta, myös investointien hinnat, ja jollain tavalla yritetty myös
myös sitten julkisen talouden sitä hintamatriisia sinne pyörittää, ja sitten ennen kaikkea vienti- ja tuontihinnat on tärkeä osa. Eli siinä on enemmän kuin vaan se kuluttajahintaindeksi, millä me tyypillisesti inflaatiota mitataan. Et siinä on sellainen nyanssi, sanotaan näin, ja kyllähän ne poikkeaa toisistaan, deflaattori ja kuluttajahintaindeksin vuosimuutos. Joo, ja tätäkään siis kukaan ei kauheasti niin kuin vertaile, että mikä nyt vaikka jos kuluttajahintainflaatio olisi vaikka 2,5, niin onko se deflaattori niin kuin arvottu sinne valtiovarainministerin niin kuin malliin sitten jollain vaikka 7%. Ja tavallaan siis sitä niin kuin, läpinäkyvyyttä toivoisin, koska sitten taas hyvinkin niin kuin kireää keskustelua ollaan vuosikausia käyty siitä, että vaikka se kokonaisveroaste ei pääsisi mitenkään laskeen, jos se siinä jakajan niin kuin ennusteet, eli bruttokansantuotteen nominaalimuutoksen projektiot perustuu ensinnäkin volyymimuutokseen ja sitten sen päälle niin kuin jonkinlaiseen niin kuin hämyiseen deflaattoriin, jonka tavallaan tavallisen kansallisen kyky niin kuin verrata sitä vaikka niin kuin ennustettuun inflaatioon, niin on niin kuin mahdotonta. Ja sitten tämän perusteella tehdään niin kuin vuosi toisensa jälkeen käytännössä päätöksiä, vaan niin kuin lisätään kokonaisveroja sen pelon vuoksi, että tämä yksi hassu prosenttiluku sattumalta menisi joku vuosi alaspäin, mitä ei ikinä siis sitten tapahdu. Niin joo, yritän olla empaattinen tuskasi kohti ja koen sen tietysti itse myös. Näin on, ja on ihan samaa mieltä, että mun mielestä se pitäisi olla ennemminkin tavoite, että saataisiin sitä veroastetta alas, eikä niinkään pidetty ylhäällä jostain poliittisista syistä tai näin edespäin, mutta et tavallaan meillä on aika korkea veroaste tällä hetkellä, niin mun mielestä se olisi aika kummallinen tavoite niin kuin asettaa veroasteelle jotain ylläpitää tavoitteita. Niin, mutta siis se mitään muuta meillä on tässä nyt viimeiset 5 vuotta tehty, kun ollut etukäteen huolestuneita siitä, että tämä niin kuin 1% tippuisi, ja sen vuoksi niin kuin meillä on ihmisiä, niin kuin vaikka Patricia Laine, jotka keksii useita miljardia niin kuin uusia veroja, joilla tämä niin kuin mahdollinen trendi voidaan etukäteen estää. Ihan vaan niin kuin haluaisin, että sitä jakajan deflaattoria joku avaisi. Nythän sitten taas, kun tuli tämä valtiovarainministerin niin kuin ennuste, niin siinä oli sitten taas toisen suuntaan kritiikkiä, että onko, koska sitä poistettiin kotitalouden käytettävissä olevia tuloja, ja suurina tulonsiirtoja leikattiin siis niin siellä sitten oli VM-viskaali, oli laskenut näitä tämmöisen jouston, joka oli muistaakseni luokkaa 0,5, että siellä sitten heti taas vasemmisto kimpaantui, että ei se näin mene, että se menee niin kuin suoraan sinne kotitalouksien kysynnän pienenemiseen ja BKT:n pienenemiseen, jos sieltä otetaan yhtään euroa pois. Mä en tiedä, taas toi keskustelu oli mielenkiintoinen, että se menikin sitten toisinpäin. Niin, kyllä mun mielestä toi keskustelu on kiinnostava ja myös se jousto on kiinnostava. Viittasit kai siis tällaisen niin kuin bruttokansantuotteen verojoustoon. Niin, tai siis tulonsiirtojoustoon ehkä. Niin, tulonsiirtojoustoon. Eli siis se oli siinä, kun sieltä leikataan suoraan vaikka asumistukia, niin semmoisten kotitalouksien, jotka kulutti suoraan sen asumistulon vaikka kulutukseensa, niin nyt niillä on sitä vähemmän ilmeisesti sitten kulutus C-tä siellä BKT:ssä. Joo, kyllä. Näinhän se menee. Ja siis tavallaan niin kuin mun mielestä ehkä Suomessa yleisesti ottaen keskitytään tähän tulojakoaspektiin hieman liikaa, kenties myös sen takia meidän tuloerot on maailman pienimmästä päästä, mitä tietysti voi pitää, niin kuin joku voi pitää hirveän hyvänä asiana, ja munkin mielestä ei se nyt varsinaisesti huono asia ole, mutta kyllä tämän niin kuin ja tämän sanottuna, niin kyllä noin niin kuin tuloerovaikutukset, niin mä luulen, niillä on enemmän vaikutusta itse asiassa kuin mitä tähän asti ollaan toisaalta ajateltu. Että tämä inflaatioepisodi, mikä me vastikään ollaan koettu, niin mun mielestä se antaa sellaista anekdoottista evidenssiä itse asiassa siihen suuntaan, että kun Jenkeissä lähetetään vaikka suoraan niin kuin shekkejä ihmisille, ja nimenomaan ihmisille, jotka kuluttaa sen saman tien, niin hops keikkaa, se vaikuttaa kysyntään ja inflaatioon aika eri tavalla kuin aikaisemmin, kun se tehtiin vaikka niin kuin rahapolitiikkaa ostamalla valtion velkakirjoja, niin se ei mennyt samalla tavalla tavallaan niin kuin talouteen ja kysyntään, kun se meni niin kuin shekkejä lähettämällä. Ja tässä on niin kuin nimenomaan nämä tulonjaolliset aspektit on silloin tärkeitä, että minne se kohdistuu, jotta saadaan niin kuin sitä kysyntää mahdollisimman nopeasti liikkeelle. Eli sillä on niin kuin varmasti merkitystä, ja musta tuntuu, että sitä on vähän aliarvioitu tähän asti. Mitä se sitten tarkoittaa jonkun pitkän aikavälin politiikan ja tällaisten osalta, niin se on sitten taas vähän eri kysymys mun mielestä. Joo. No sitten tästä julkiset palvelut, siis siinäkin on tämmöinen harha, että jotenkin ajatellaan, että kun sieltä nyt yksityistä kulutusta pienennetään lisäämällä veroja, siirretään se kulutuspotentiaali sinne G:lle eli valtiolle,
niin sitten hyvä asia on sitten tarjota niin kuin maksuttomia palveluja. Otetaan vaikka niin kuin Yle. Nyt tässä on keskustelua siitä, että Ylen maksuttomien palvelujen budjetti nousee 595 miljoonaa. Sehän on niin kuin hirveä resurssi, joka on otettu siis vaikka niin kuin meidän kulutuksesta, koska mehän voitaisiin sitten sillä 600 miljoonalla ostaa vaikka Disney, Netflix ja HBO kaikki varmaankin samalla kululla. No mutta kuitenkin, niin mitäs toi Ylen niin kuin tuotos niin kuin lasketaan BKT:ssä tai sillä Gen sisällä? No siinä on sama juttu kuin aikaisemminkin mainittu, että se menee niin kuin alhaalta ylöspäin kustannusten mukaisesti, että tavallaan se kustannus on ikään kuin se arvonlisä tässä tapauksessa. Ja sillä tavalla vähän niin kuin tietysti mielenkiintoinen niin kuin keissi, että koska kysymyshän kuuluu niin kuin ikään kuin se todellinen ja mitä meidän pitäisi mitata on se, että mikä on se todellinen arvonlisä, mitä siitä tulee, mutta kun jälleen kerran, kun ei sillä ole mitään rahallista niin kuin arvoa, kun kukaan ei osta, me ei niin kuin tiedetä, mitä ihmiset maksaisivat Ylen tuotteesta, niin me ei tiedetä, mikä se todellinen arvonlisä on, niin sitten sitä mitataan niin kuin näin. Ja tässäkin on niin kuin, eroja maiden välillä, että se tilastoviranomaisilla on erilaisia tsekkejä, että onko jokin toiminta markkinaehtoista toimintaa vai ei ole markkinaehtoista toimintaa, ja Suomen Yle ilmiselvästi ei ole markkinaehtoista toimintaa, mutta sitten jossain muualla Yle saattaa vaikka mainostaa ja kerätä rahaa sitä kautta, ja silloin se saattaa luokittautua markkinaehtoiseksi toiminnaksi, ja silloin se tilastoidaan taas eri tavalla siellä paikassa, missä niin kuin näin on, että nämä niin kuin maailman tai vaikka Euroopan Ylet kansantalouden tilinpidossa ei ole edes vertailukelpoisia tavallaan niin kuin suoraan. Ja sitten mä jatkan vielä niin kuin sekoitan tätä pakkaa silleen, että se riippuu myös siitä, että onko niin kuin yksilöllisiä vai kollektiivisia julkisia menoja. Eli maanpuolustus on ehkä selkein esimerkki kollektiivisesta menosta, että on vaikea sanoa, että mikä on niin kuin ikinä, mikä on maanpuolustuksen arvo yhdelle ihmiselle, kun me pidetään niin kuin Suomi turvattuna. Se on ihan mahdoton tehtävä, niin tällaisessa tapauksessa se on aika jotenkin niin kuin selkeä, että se menee niin kuin näiden ikään kuin kustannusten mukaan tämä arvonlisä. Yle on sitten vähän niin kuin sekavampi keissi. Eikö tämä kansantaloudellinen keikko, tällä julkishyödyke on nimenomaan tämmöinen kollektiivinen hyödyke, joka jakautuu ja jonka vielä tuotanto ei olisi markkinan kannalta todennäköistä. Joo, lähtökohtaisesti näin, mutta sitten vaikka julkiset terveyspalvelut on sitten hiukan erilainen tuote. Jolloin ne on käytännössä yksityisiä hyödykkeitä, eli markkina kyllä tuottaisi vaikka kuinka paljon terveyspalveluja, mutta on vaan päätetty, että ne kollektivisoidaan. Ja sitten päästään tähän sekotalouden konseptiin, että meillä on niin kuin hyvin vahva sekatalous, jossa nimenomaan tätä julkishyödykettä laajennetaan näillä yksityishyödykkeillä sekatalouden kautta, vähän niin kuin suunnitelmatalouden tontille, vaikka markkinatalous pystyisi niitä hoitamaan. Otetaan tuohon puolustus, rupesi niin kuin kiinnostaa, että mä olin tuolla yhdessä puolustusseminaarissa, niin taisi olla 3 miljardia sen niin kuin puolustussektorin arvo tällä hetkellä, tai liikevaihto ei todennäköisesti arvonlisä, on pienempi, mutta sitten isoin hankkija on puolustusvoimat. Tehdään niin kuin vaikka Patrian paseja ostellaan tai sitten huoltotoimenpiteitä erinäisille armeijan varikoille. Mutta sitten rupesin miettimään, että tässähän on niinku tämä 40 000 ihmisen kohortti, josta nyt varmaan vielä perinteisesti otetaan vaan se rumempi sukupuoli, miehet ja vapaaehtoiset naiset sinne, niin eikö tällä ole aika iso vaihtoehtoiskustannus, eli tällä varusmiesten työpanoksella? On. Aivan niin kuin valtava. Miten se on siellä? Onko se nyt sitten sitä G:tä vai? Se ei käsittääkseni ole siellä, joo. Hyvä kysymys. Se ei tosiaan ole siellä, se menetetty työpanos ei lasketa BKT:hen, näin olen käsittänyt ainakin. Ja tämä on tietysti tällaisen niin kuin yleisen asevelvollisuuden probleema osittain, että maissa, jossa on huomattavasti... Mutta sama se olisi kuin Yle, että eihän se, jos se siellä ei tuosta yksityistä komponenttia yhtään, niin miksei sitä sitten siellä. Näin on. Mutta se ongelma on aika eri luokkaa sitten sellaisissa maissa, jossa on erityyppinen niin kuin puolustussysteemi. Niin, palkka-armeija. Jos on palkka-armeija, niin se on ihan erityyppinen, ja se menetetty työpanos on ihan erilainen. Et se on näin, mutta onhan se niin kuin valtava
resurssi, mikä me menetetään vuosittain, kun karkeasti yksi kohortti on siellä puoli vuotta viiva 1 vuoden ja opiskelut lykkääntyy ja työnteko lykkääntyy ja tai näin toisinpäin ne luo ihan mielettömän lisäarvon, puolustuspoliittisen lisäarvon kansantaloudelle. Se on toisaalta just näin ja me ollaan päädytty tähän ratkaisuun Suomessa, että en mä osaa ottaa kantaa, siis tämä on vaan bruttokansantuotteen laskennan näkökulmasta ja fakta on, että se on taloudellisesti iso menetys, mutta että se, että mikä on järkevää, niin se on... Mutta siinä voi sitten miettiä silloin, kun ei venäläiset hyökkinyt kimppuun, niin naapurissa kimppuun, niin tavallaan se ehkä kansantalouden optimipeli oli mennä NATOon ja sitten ruveta mennä palkka-armeijaan, koska sitten tavallaan se kansantalouden, että nuoret miehet siellä tekee 1 vuoden lisää duunia. Niin, ei mutta just näin tavalla. NATOssahan tämä tilanne muuttuu nyt täysin, että niin kuin, no, en ole lääkäri, mutta voin vilkaista tyyppisesti, näin en ole sotilasasiantuntija, mutta ihan näin taloudellisessa mielessä, niin nyt kun meillä on Naton niin kuin tuki takanamme tietyssä mielessä, niin eihän ole ihan vääjäämätöntä, että me tarvitsemme yhtä miesvaltaista tai naisvaltaista puolustusvoimaa. Tai sitten näissä trumpilaisissa häpeätilastoissa, jossa Suomi nyt menee niin kuin ihan tällä raudan määrällä, eli asehankinnoissa ja tavallaan ostetuilla ulkopalveluilla, niin yli sen 2 pennan BKT-osuuden, mutta jos siihen lämmättäisiin tämän 20 000 varusmiehen plus kertaajat työpanos, niin varmaan oltaisiin niinku lähellä, koputeltaisiin niinku jenkkien 4 pinnaa vai mitä liian. No voi olla, jep, ihan totta. Niin, että tavallaan voisi se olla, toki sitten tämä on nyt taas kerran sitten ehkä vasemmista Suomi katsoi sitä nyt BKT nousi, kun siellä on joku tämmöinen laskennallinen huuhaa-luku, että nyt voidaan taas velkaantua sen edestä tai verottaa lisää. Löytyi BKT vähän lisää pahavia. Ai, nyt pelottaa. Niin, ja sitten taas EU laskee BKT:llä ja kansantulolla myös näitä niin kuin maksuosuuksia, että tavallaan Irlantihan tässä nyt vähän muuten kärsii, koska heille ruvettiin laskemaan tätä kauttalaskutusta, kun heillä on Googlet sun muut niin kuin käy kiertämässä siellä palveluinsa, niin ainakin osa niistä otettiin Irlannin BKT, niin tämä on vähän vaarallistakin tämä BKTn kasvattaminen jossain asiassa. On ihan totta. Joo, Irlannin BKT on kyllä, se on kasvanut hemskatin nopeasti ja on aika korkea per capita tyyppisesti, mikä mun käsittääkseni se liittyy melko pitkälti näihin omaisuustuloihin, mitä liikkuu edestakaisin. Siellä on pääkonttoreita Applen ja Googlen ja näin, ja sitä kautta niin kuin, tavallaan sitä rahaa liikkuu ulos, se ei jää Irlantiin, mutta se näkyy silti bruttokansantuotteessa. Et sen takiahan se just se bruttokansantulo on usein parempi, tai siis joskus parempi mittari kuin bruttokansantuote, eli otetaan vain ne kotimaassa syntyneet tulot ikään kuin huomioon, niin sitten Irlanti näyttää vähän erilaiselta, silti se kasvaa aika nopeasti kyllä myös BKTL:n näkökulmasta. Joo, hän oli niinku tämmöinen piiksmaa joukossa heikko talous, niin nyt oikeastaan kaikki nämä niinku maat kasvaa nopeammin ja velkaantuu, maksaa velkojan pois, paitsi sitten Suomi. Että, niin kuin mietin, että pitäisikö meidän, niin kuin, jotenkin tätä juhlitaan tätä näennäisen korkeata bruttokansantuotetta Suomessa, ja se on niin kuin vaarallinen, se antaa semmoinen vaarallisen turvallisuuden tunteen, että onhan se korkea, mutta jos siinä on niin kuin höttöä sisällä, niin eikö se olisi melkein parempi niin kuin puhkoa kaikki sieltä niin kuin tämmöiset niin höttöluvut, jos siellä niin löytyy joku Ylen luoma laskennallinen tulo, joka on niin mun silmissä vaan 595 miljoonaa tuhlausta, josta saadaan ehkä 200 miljoonan edestä palveluita näin niin kylmän niin oikeistolaisen näkökulmasta, niin eikö se kannata ajaa alas ja antaa ihmisille ne kulutukseen ja saavat sitten kuluttaa mediapalveluita yli sen 200 miljoonan niin paljon kuin haluavat, mutta tämmöinen niin pakkosyötöllä päätetään, että nyt juuri tämmöiset niin mediasisällöt pitää väen väkisin tarjota ihmisille väkisin, niin jotenkin tuntuu niin tosi oudolta, että miksei sitä niin kukaan kyseenalaista. Niin jo, siis mä oon siinä mielessä samaa mieltä, että niin kuin Ylen asemaa pitäisi tarkastella ja pitäisi miettiä, että mitkä on sellaisia, missä markkina kannattelee ja missä ei. Että minkä takia Ylen pitää mennä selkeästi markkinaehtoiselle puolelle häiriköimään. Ja sitten toisaalta on varmasti sellaisia osa-alueita, missä Yle tarvitaan ja missä on hyvä, että se tuottaa sitten sellaista tietyn näköistä tuotantoa, mitä se tuottaa. Se on nyt veteen piirretty viiva, enkä lähdettäisi ehkä erittelemään enkä osaskaan, että mikä on sellaista, mitä Ylen kannattaa tuottaa ja mikä ei, mutta varmaan jotkut niin kuin tietyn näköiset urheiluohjelmat esimerkiksi, niin kysyn vaan, että minkä takia Ylen pitää niitä lähettää, kun meillä on ihan hyvä markkina tuottamaan sitä sisältöä jo valmiiksi, joten miksei me anneta siis se markkina silloin toimii. Tai
kansainvälisiä sarjoja tai jne. Niin, tai voisi sinne sitten tuoda sen sekamallin, että Yle Plusasta maksat tätä 20 kuussa, niin saat katsella sitten niin nämä sportit sinne, että niin tavallaan miksi se nyt on sitten niin pakollinen kuluu siellä, että hyvin voisi niin tätä tuoda järkeä hommaa. Mutta noin muuten tämä sekatalous aina pitäisi niin miettiä, että onko tämä nyt niin hyödyke, joka nyt välttämättä pitää pakko syöttää kansalaisille. Ja jotenkin siis Suomessa aina vaan ajatella, että kyllä, ikinä ei voi olla liikaa niin kuin maksuttomia palveluita, jotka siis on vaan niin kuin riestetty sitä kulutusta. Kansantaloudelta tai pahimmassa tapauksessa viety jopa niin kuin varallisuutta syöty niin kuin syömävelaksi, eli tavallaan niin kuin investointipotentiaalia syöty, jotta saadaan niin kuin tarjota poliitikkojen päättämien suunnitelman taloudellisia palveluita. Niin, just näin. Mutta tämäkin ongelma olisi huomattavasti pienempi, jos meillä olisi vaikka talouskasvua. Mutta perhana vieko, kun ei ole, eikä ole ollut aika pitkään aikaa, niin tässä sitä nyt sitten ollaan. Ja mun mielestä niin kun ihmetellään ihan oikeita asioita, tai mitä säkin ihmettelit, että minkä takia meillä pitää olla näin suuri julkinen sektori, minkä takia meidän pitää verottaa näin paljon. Meidän ei tarvitsisi, jos me oltaisiin niin kun rikkaampia ja kasvettu paremmin aikaisempina vuosina, mutta kun näin ei ole, niin tässä sitä sitten ollaan ja yritetään leikata ja ehkä siinä vähän tällä kaudella nyt onnistutaankin sitten, mutta mun mielestä se kasvun puute on se keskeinen driveri siellä, minkä takia kaikki ketuttaa. Joo, ja siis mun mielestä tämä varannot niin on niin pieni, että jos ansiotulot on luokkaa 150 miljardia, niin pääomatilot on luokkaa 10% siitä 15 miljardia, että tavallaan se. Ja siis joku voisi niin vähän tutkia niitä, että onko tämä niin ihan vinksalla, että miten tämä niin pääoma, tai työpanos ei tuota kansalaisille, suomalaisille siis niin ton enempää niin bruttona pääomaa, ja sitten niin osinkoina vaikka niin nettona luokkaa 4 miljardia, että tavallaan ne on niin ihan pateettisen pieniä suhteessa tähän työtuloon, ja yksi vastaus on, että ei täällä oikein omista kukaan mitään, koska se on joko ulkoistettu eläkesektorin omistukseen, valtion omistukseen tai ulkomaalaisten omistukseen. Ja niin kuin, näitä tavallaan niin kuin varantoasioita mun mielestä saisi ihmiset tutkia, että me niin kuin, tavallaan sitä PKT jotenkin hirveästi kyttäillään, mutta ei niin kuin katsella sitten, että mikä sen takana on se tavallaan investointipotentiaali. Joo, näin on, ja se investointikokonaisuus, se on kuitenkin hemmetin tärkeä asia. Mutta tuosta pääomasta, kun mainitsit eläkeyhtiöt, tai mitä tuossa aikaisemminkin juteltiin ennen kuin lähetys alkoi, niin se on niin kuin kinkkinen juttu, että meiltä napataan kuitenkin se melkein 25% palkasta tällä hetkellä, ja se menee eläkejärjestelmään, ja se menee suoraan eläkeläisille osittain noin 3/4, ja sitten se 4/4 menee sitten rahastoihin, näin pyörästi suurin piirtein, ja eläkerahastoissa on kyllä rahaa aika hyvin, mikä on hyvä tulevaisuuden eläkkeitä silmällä pitäen. No, onko se oikein järjestetty, voidaan miettiä sitä nyt sitten, mutta siitä rahasta kuitenkin suuri osa investoidaan ulkomaille. Ja se on riskinäkökulmasta varsin järkevää, ja aika moni on mun mielestä ihan viisaasti argumentoinut, että itse asiassa kaikki eläkerahat pitäisi investoida ulkomaille 100%. Kaikki ei yhtään Suomeen. Näin me jaetaan riskiä. Jos Suomeen kohtaa iso shokki, niin eläkerahat on edes jossain määrin niin kuin suojassa, jos se on vähemmän korreloitunut se tuotto. Mutta samaan aikaan pidetään mielessä, että Suomi on pääomaköyhä maa. Täällä ei ole pääomia ihan hirveän paljon verrattuna moneen muuhun maahan, ja kaiken lisäksi kun vielä verotetaan niin iso osa pois siitä kansalaisilta, ja sitten vielä se verotettu pääoma lähetetään ulkomaille, niin tämä on, on vähän ongelmallinen tilanne. Tosi hyvä pointti, siis tosiaan siis luokkaahan, jos se kokonaisveroaste nyt on 42, niin osittain siinä pitäisi sitten ottaa vielä huomioon, että tavallaan tämä 24% palkkasummaan toki vaan kohdistuva, joka ei nyt ole koko PKT tekijä siellä, niin se otetaan koko ajan pois. Ja sitten ehkä sijoittajien mielestä siis tuo riskipointti on tärkeä, eli tavallaan ei kannata nyt laittaa kaikkia munia uppoavaa veneeseen, ja varsinkin viime vuonna, kun suomalaiset osakkeet tuotti -2, niin oli erittäin hyvä, että se oli ulkomaisosakkeissa saattoi Jenkeistä tuottaa vaikka 20%. Niin viime vuoden näkökannasta se oli erittäin järkevä homma, mutta se myös meinaa, että sitten köyhien kotitalouksien, jotka koko ajan siis menettää tämän nettovarallisuuden sinne eläkejärjestelmään, eikä saa sitä takaisin edes kuoltuaan perilliselleen, koska se viedään pois, niin niiden pitää korvata ulkomaiset sijoittajat. Me puhutaan koko ajan enemmän tytäryhtiötaloudeksi, ja ulkkareilla ei ole tämmöinen home bias binooma, ettei niitä kiinnosta kovin paljon Suomi. Pitäisikö nähdä vaivaa, että onko täällä nyt joku hyvä hanke? Sen pitää tuottaa ekstra hyvin, että vaivaudutaan mennä. Että tämmöinen
kotimainen pääoma on niin kuin poissa. Ja nyt kun juttelee eläkeyhtiöiden kanssa, niin ne sanoo, että okei, mulla on 60 miljardin tase, mä allokoin tästä 20 miljardia vaikka pääomasijoituksiin ja suoriin sijoituksiin, mulla on 5 hengen tiimi, pitäisikö niiden nyt ruveta sitten arpoa jotain 10 miljoonan keissejä, niin mä sanon sillä no pitäisi, ja sitten jos sanoo, no palkkaa 30 tyyppiä, niin sitten kaikki huutaa, että kulusuhde on paskaa, että niin, ne pitäisi kaikki yhdistää yhdeksi. Niin kaikkien intresseissä on tavallaan vaan olla allokoimatta pääomaa yhtään Suomeen. Joo, ja se on ihan rationaalista joka tasolla, mutta se on niinku, meinaa sitten siihen, että me ollaan ihan helkutin köyhä. Just näin, ja tämä on nimenomaan viheliäinen ongelma, siis mä en missään nimessä halua sellaista tilannetta, ja vähän sen suuntaista tilannetta, kun oli ennen pääomamarkkinoiden avaamista, että niin kuin eläkerahaa sijoitettiin hirveän paljon Suomeen, ja sitten tavallaan mä voisin kuvitella, että nykytilanteessa eläkeyhtiöt on jo nyt joka paikassa. Sä kävelet tuolla Helsingin keskustassa, niin joka toinen kiinteistö on suurin piirtein vaan kiinteistöpuolella. No, yrityspuolella ne ei ole. Se on totta, ei samalla tavalla. Pörssistäkin tietysti suuri osa, tai siis merkittävä osa, mutta joka tapauksessa pointti on, että eläkeraha on jo joka puolella. Mä en missään nimessä kaipaa, että yksi tällainen valtasektori ikään kuin raapisi enemmän vielä osia, ja tietysti mielessä söisi taas edelleen siltä yksityiseltä sektorilta tilaa. Mä en missään mielessä niin halua siihen sellaiseen tilanteeseen, mutta kyllä niin kuin se ongelma pitää kuitenkin nostaa esiin, ja se on se pääoma köyhyys, että miten me se ratkaistaan, ja jotenkin se pitäisi ratkaista kyllä. Niin, siis yksi vaihtoehto olisi, että tehtäisiin niin kuin normi länsimaa, että muutetaan toi perintövero, poistetaan ja siirrytään luovutusvoittoveroon. Tällainen niin kuin esimerkiksi niin kuin normaalit länsimaat hoitaa sen. Nyt meillä tavallaan sen huomaa, niin kun on investointipankkiiri, niin huomaa, että jos sulla on vaikka 50 omistaja, se kattelee vähän niitä jälkikasvua, jos semmoista ylipäätänsä on, ja sitten miettii, että pitäisikö noita ruveta jotenkin ajaa firmaa omistajaksi tai ei, ja sitten näette, että no ei, myydään suomalaisille, mutta ei niitä ole. Niin sitten se menee joko pääomasijoittajalle tai sitten ulkomaalaisille. Tai sitten se firma lopetetaan, koska siis se tavallaan sen perintöveron niin kun järkkääminen niille, plus sitten sen niin jälkikasvun kouluttamiseksi niin kuin juuri tämän alan kapitalisteiksi on vaan niin kuin liian vaikeaa. Kun taas sitten voisi olla siis sillä vaikka niin kuin Ruotsissa, että no vaikka ne on vähän tyhmempiäkin, niin siitäpä nyt saavat sitten, ja sitten kun myyvät, niin sitten maksavat korkeammat verot siitä myyntivoitosta. Ja tällainen tämä niin kuin toimii, niin kuin johtaa siihen, että ruotsalaisilla on varallisuutta, mutta se on just se niin kuin meidän ongelma, että meillä ei ole sitä varallisuutta. Se on just näin. No tämä on yksi ratkaisu, ei ole kauhean suosittu, koska kaikkien ekonomistien mielestä se on maailman paras vero, että on niin kuin, kuolemanvero, koska se kuollut ihminen ei enää niin kuin on rationaalinen päätöksentekijä. Mä näen niin kuin tonkin pointin, mutta tavallaan se on liian helppo kopautti siihen, että koska tämä on tämmöinen niin sanottu täydellinen neutraali vero, niin sitä ei pidä ikinä muuttaa. Miksi kaikki muut kansat on se sitten muuttanut? Niin, aivan joo, ja sehän ei nyt ole täysin neutraali vero, siis se perustuu tällaiseen edustavan agentin malliin, mä sanoisin, että jos me mietitään ihmistä, ei niinkään niin kuin yksilönä, vaan dynastiana, jossa niin kuin seuraavat polvet on sen dynastian ikään kuin seuraavia jäseniä, niin ei ole itse asiassa ollenkaan selvää, että se perintövero on mikään optimaalinen vero. Se on tietysti siinä mielessä totta, että jotkut osat siitä ei karkaa, että se veropohja on niin kuin osittain jäykkä, mutta sitten toisaalta, jos se on sellaista likvidiä pääomaa, niin kyllähän sekin sitten toisaalta karkaa pois, jos niikseen on, että tässä niin, ja sitten näkee siis sitä, että yhä enemmän ja enemmän ihmiset on sillä, miksi mä tätä niin kuin yritystä, joka voi kaatua alta tai muutenkin hankkaa puualla omistaja, niin myydään se, pistetään tätä jenkkisijoitusrahastoja, taas se karkaa pääomalle niin kuin likvidismuodossa. Okei, siinä se on jo helpompaa, että nyt mä kuolin ja sitten siitä maksetaan 19 pinnaa niin kuin veroja pois, mutta peritäänpä ainakin jenkkien salkku, mikä on niin kuin erittäin miellyttävää sille perijälle, mutta sitten jos on joku niin kuin mietti sen tekkifirman, niin mitä helvettiä mä nyt perin, pitääkö mun tätä mennä toimariksi tänne ja kaikki työntekijät karkas tässä, kun isi kuoli ja muuta tämmöistä näin, niin on se niin kuin ihan eri tason ongelma. Se on ihan totta. Ja sitten tietysti en voi olla nostamatta, mistä jo puhuttiin, niin kyllähän verotus tässä näin, että kivampi se kai olisi nyt ihmisten säästää sitten matalamman verotuksen kautta rahaa, ja ei tarvitse sitten kuluttaa sitä julkisen sektorin kautta, vaan sitten ihmiset voisivat tehdä erinäisiä asioita ja saisi sitä, mutta se on aika pitkä tie tokikin, mutta kuitenkin jostain pitää alkaa. Niin, mulla oli tuossa Elias Erämajan kanssa siis ammattiyhdistys Satraappi, eli ekonomit on toki siellä ehkä miellyttävimmästä päästä sieltä, niin paloteltiin vaan sitä, että kun meillä nyt on siis maailman korkeimpia kokonaisveroasteita palkassa, siis luokkaa 59,4 tätä saattaa olla, että melkein niin kuin
ja sen päälle vielä ne nämä niin eläkemaksut, niin olisi hirmuinen insentiivi, että jos sieltä saisi vähän pienentää, vaikka muutaman pinnan saisi sijoittaa vaikka nyt jonkin sijoitusrahastoon, pienentää sitä verotusta, ja sitten kun sä niin realisoit sen sijoituksen, niin sä maksat siinä yhteydessä sen niin kuin, tavallaan sen vuoden palkkaverolla, joka nyt voi olla vaikka vähän pienempi tai muuta. Että niin olisi tämmöisiä elinkaarisijoituksia, joissa valtio ei edes menettäisi mitään. Tämä olisi niin kuin yksi malli tuoda sitä pääomaa. Joo, mun mielestä toi on hyvä malli. Eläkejärjestelmä suhtautuu siihen todella kriittisesti käsittääkseni hyvin. Niin ei tarvitse sitä prossaa poittaa, vaan ihan tuloveron kautta. Mutta sitten eläkemallissakin voisi olla, että se 24,6, niin vaikka 4 pinnaa, niin sä saisit sijoittaa henkilökohtaisesti omaan rahastoon, mikä saisit juridisesti pitää. Se olisi sitten vielä vähän radikaalimpi malli, mutta tuo ensimmäinen malli olisi vaan ihan niin kuin valtion tuloveroja tasaamaan, että maksat, saat rahastosijoituksen niin kuin vähentää verotuksessa tai siis sun marginaaliveroa pienentää pikkasen. Ja sitten kun sä myyt sen, niin siitä tulevat pääomavoitot, niin lasketaan vaikka sitten sen tuloutumisvuoden niin, verossa. Aivan joo. Olisi kiinnostavaa nähdä jotain laskelmia tästä. Niin, no mutta tällä hetkellä niin esimerkiksi kolmikanta miettii näitä kovin tulahtuneissa tunnelmissa, joissa todennäköisesti ei tehdä mitään ja lisätään vaan vähän lisää arvioverotusta YL tai jotain muuta kauheata. Niin. Siis tämäkin on muuten siis, ootko seurannut tätä YL-saagaa, mutta tämä on semmoinen pommi, joka tulee niin tosi pahasti nilkoille. Mä luulen, että tuossa 2 vuotta sitten siirryttiin malliin, jossa yrittäjän itse ilmoittama yritystulo ei riitäkään, vaan niin eläkeyhtiöt päättävät, niin arvioivat sinulle, mikä sinun tulon pitäisi olla, riippumatta maksaksa itselleen palkkaa vai ei, niin se kuulostaa kyllä niin ihan niin täysin mielipuoliselta systeemiltä. Joo, ja ne on mielipuolisia systeemejä, koska eläkejärjestelmä ei oikein puhu tällaista yrittäjän kieltä. Siis se, tietyssä mielessä me yritetään litistää yrittäjä sellaisen palkansaajan tavallaan neliöön, ja sitten yritetään muokata jonkinnäköinen eläkejärjestelmä, joka jotenkin niin kuin hoitaisi sen homman, ja sitten kun me ollaan vielä menneisyydessä tehty iso virhe sen suhteen, että se on jakojärjestelmä, täysin jakojärjestelmä, eli nykyiset vakuutusmaksun maksajat maksaa nykyiset eläkkeet, eikä versus rahastoiva järjestelmä, missä sitten säästetään sitä sivuun, niin se on se ensimmäinen kriittinen virhe, ja kun se on tehty aikanaan, niin se on hemmetin vaikea korjata, ja nyt kun yritetään tehdä mitä tahansa korjauksia, niin me mennään niin kuin, se menee aina väärin. Joo, mutta siis totakin voisi joku laskea, että onko noin 25%, niin kuin mä luulen, että se on todella korkea niin kuin eläkevero. Siis jälleen kerran tästä on tosi vähän tietoa, että onko normaalia, että palkansaajalta otetaan 25% niin kuin eläkekuluksi. Siis mä luulen, että se on niin kuin kansainvälisesti mä luulen, että se on niin kuin kovimmasta päästä. Ja se niin kuin häivytetään, koska siinä palkansaajan veroasteessa siitä otetaan vaan niin kuin muutama prosentti niin kuin laskennallisesti huomioon. Joo. Se on kovimmasta päästä. ETK on tehnyt näitä vertailuja, ei mitenkään kattavalla aineistolla, mutta koska ne on monimutkaisia ne järjestelmät, niin ne on sitten ottanut tiettyjä maita ja vertailu niin kuin niitä. Muistaakseni Suomi on tosiaan niin kuin korkealla tasolla, mutta yllättävän kalliita ne järjestelmät kyllä kaikkialla muuallakin on, koska siis Suomessa ne on helppo ikään kuin lukea tilastoista, kun tämä on julkinen eläkejärjestelmä, niin meillä on tarkat tiedot tästä, mutta kun ulkomailla siellä on sekä julkisia että pakollisia yksityisiä järjestelmiä. Ja yksityisiä rahastojärjestelmiä. Jep, niin. sekä että mutta joka tapauksessa tekee sitten vertailusta vaikeampaa, että mitä nyt sinne tarkalleen ottaen maksetaan ja mitä sieltä tarkalleen ottaen saadaan, ja se on sellaista niin kuin hämmästä hommaa. Mulla on semmoinen fiilis, että toi on niin kova tasaverokiila pohjalle, sen päälle lähdetään niin kuin maailman kovinta progressiota rakentaa, niin että se on niin kuin tavallaan se julkisen sektorin ja eläkesektorin kansantaloutta vetämä niin kuin kulutus- ja investointipotentiaalia niin kuin pakko olla niin kuin tosi massiivinen. Sitten se vielä kanavoidaan ulkomaille kokonaan. Niin. Eli jotenkin vaan tuntuu tämä yhtälö niin kuin selittää, miksi meillä ei ole kasvua. Että se on niin kuin, ne on niin hirveä draini systeemiä, ja sitten taas tavallaan sitä ei kierrä oikein mitään takaisin. Meidän valuuttajärjestelmäkin on ylikansallinen euro, niin tavallaan, että jossain kruunussa sun on niin kuin vähän pakkokierrot rakennettu sinne, koska kulutus on automaattisesti siinä velkaantumista ja veroyksikössä, eli kruunussa. Niin tavallaan ne systeemit niin kuin vähän tasapainottaa itseänsä, niin sekin on viety pois. Niin, se on totta. Jotenkin tämä niin kuin
tuntuu, että se on niin hirveä niin imemisen ääni, joka menee sinne niin ulkomaille sieltä, ja valtion G-hen täältä niin yksityisen kuluttajan paran niin taskusta, joka vielä pienenee koko ajan. Joo, just näin. Ja tosiaan laitetaan tähän sokerina, mansikkana kakun päälle, pistetään vanheneva väestö, mikä on niin. Tietysti läheisesti yhteydessä näihin edellä mainittuihin, mutta kun vielä väestö vanhenee, niin se taakka kasvaa entisestään ja vielä kasvaa tulevaisuudessakin entisestään, niin ikään kuin se ikään kuin verotaakka kautta tuottavuuden kehityksen odote, niin se mä en ole superoptimistinen tässä vaiheessa. Toivottavasti olen väärässä. Joo, sekin on mielenkiintoinen yhtälö sitten, kun tavallaan kasvava määrä tavallaan kyllä kuluttaa, koska ne saa sieltä eläkemaksusysteemistä niin kuin yli 30 miljardia yksityistä ostovoimaa, josta sitten valtio veroja korottamalla ottaa aika paljon takaisin tavallaan siitä niin kuin valtion kulutukseen, mutta kuitenkin niin se on aika niin kuin varmaan stabiili osa siinä kulutuksesta. Mutta sitten toisaalta niille tarjotaan niitä maksuttomia terveyspalveluja, jotka niin kuin on ihan niin kuin pontsitilassa, että semmoista 25 miljardin palvelut on sieltä nyt luvattu ja ne vaan niin kuin nousee joka vuosi, että se, niin kuin, joista sitten taas ei välttämättä makseta, koska ne ei ole yksityisiä, vaan ne on niin kuin siellä G-ssä tai julkisessa kulutuksessa. Tämä niin kuin, aika himmeliltä kyllä vaikuttaa, että miten me tämmöiseen ollaan niin kuin ajauduttu. Kyllä. Miten tätä korjataan? Lisää markkinataloutta. Niin. Se on sitten se ratkaisu. Niin, ja sitten tavallaan vakuutusmalli on niin kuin usein huono tavallaan yksityinen terveysvakuutus, mutta jotenkin siis sielläkin on sitten, sekin nyt tuntuu sitten toimivan niin kuin yritysten puolella, tällä perusterveyden puolella aika hyvin, mutta sitten sielläkin niin kuin vähän toivotaan, että tuhattaisi se sitten sieltä. Siinä vaan keskustelin muuten yhden poliitikon kanssa, Roinisen Petrin kanssa, että oma lääkärimalli voisi olla niin kuin yksi malli tuoda se perusterveysleijeri aika niin kuin markkinataloushenkisesti myös sieltä julkiselta puolelta, että meillä on vähän DDR-mäiset nämä uskot näihin terveyskeskuksiin. Niin, näin se varmasti on jo. Se olisi taas tällainen kulttuurimuutos, mutta se voisi olla sen arvostakin. Niin, kyllä. Koska sitten tavallaan Sipilän hallituksessa yritettiin yhdistää ne, mutta vähän sillä tyylillä, että meillä on yhä nämä DDR-läiset terveyskeskukset ja sitten niin kuin terveydenhuolto, mutta ne niin kuin menee samasta lompakosta. Ja siinä oli vähän hyvää, mutta siis jotenkin siis se tavallaan niin kuin markkinataloudellinen palvelu, joka tulisi sen yksittäisen lääkärin kautta, niin kuin voisi olla kustannustehokas tapa tehdä, ja niin kuin aika monet maat tekee niin kuin näin sen. Joo, ja Suomessa, tämä ei ole pelkästään suomalainen ongelma, mutta Suomessa on vielä tämä ikävä tilanne lääkäreiden määrän suhteen, että sehän niin kuin, lääkärimarkkina esimerkiksi on toki markkina, mutta lääkäreiden määrää säädellään valtion toimesta, ja se on nyt onnistettu pitämään liian alhaisena aika monta 10 vuotta, ja silloin aivan selkeät implikaatiot, siis se, että menet tuonne syrjäseuduille ja palkkaan 25 tonnia luokkaa, niin se ei kerro terveestä markkinasta samaan aikaan, kun työttömyysaste on 0 tai rakenteellinen aste on negatiivinen käytännössä, niin se on niin kuin, tavallaan se markkina on täysin tuhottu tällä huonolla koulutuspolitiikalla, niin vitsi soikoon, kun edes sitä saisi vähän niin kuin petrattua, niin itse asiassa sieltä voisi tulla, paitsi että palvelut paranis, kun saisi lääkäreitä paremmin eri paikkoihin, mutta sieltä voisi jopa tulla jotain hauskoja innovaatioita, kun olisi enemmän lääkäreitä ja ei olisi ikään kuin siinä kiireen puristuksessa koko ajan. Okei, sitten mehiläisillä ja muilla pörriäisillä on omat ideansa ja he tietysti ihan pitää tästä tilanteesta tällä hetkellä ilmeisesti, mutta en mä tiedä, voihan sieltäkin tulla tuottavuuskasvua, mutta se ei vielä toistaiseksi ole realisoitunut tähän niin kuin julkisen talouden terveydenhuollon tuottavuuteen. Joo, ja sitten tässä muuten siis Elias Erämajan kanssa kun juttelin, niin paljastui näistä yritystuistakin siis semmoinen juttu, että niin kuin suurin osa yritystuista on niin kuin vaan laskennallisia arvonlisävero niin kuin eriä, eli koska meillä nyt on se 25,5 niin kuin korkein yleinen arvonlisävero ja sitten on 14 pinnaa ja 10 pinnaa, niin näiden niin kuin väliset erotukset on niin kuin, lasketaan niin kuin yritystueksi. Joo, kyllä. Eli esimerkiksi terveyspalvelussa taitaa olla aika paljon sitä 10 pinnaa, niin tavallaan se laskennallisesti katsotaan, että se koko sektori on 15,5% niin kuin yritystuen alainen, vaikka siinä ei oikeasti järje hiventäkään. Tanskassa esimerkiksi on vain yksi alvi, eli 25, eli siellä ei sitten vissiin ole näitä yritystukia ollenkaan. Niin, ei ole, just näin. No joo, miten sä sitten määrittelet verotuen? Ei toi ole helppo, mutta mun mielestä
en mä nyt sanoisi, että toi ihan superepäloogista jotenkin on, että sulla on yksi peruskanta, Niin. ja jos et ole peruskannassa, niin mikä syy siinä sitten on? No syyhän on se, että me halutaan nimenomaan tukea näitä tiettyjä aloja, kun tällä matalammalla kannalla, niin jollei se nyt tuo yritys tukee, niin mä en oikein tiedä, mikä peruste sitten sillä Niin. alemmalla kannalla on. No mulle kävisi vaikka 22 pinnan yleinen ja ainoa alvikanta, niin sitten ei tavallaan olisi näitä bullshit-lukuja missään systeemissä. Niin, systeemi olisi niin neutraali, että sulla olisi niin jotain insentiiviä, plus sitten kuittirumpa pienenisi, kun ei tarvitse aina sieltä arpoa, että mitähän tämä nyt on. Joo, näin on. Joo. Ja tämähän on taloustieteilijöiden lempilapsi tämä näin, että yksi kanta ja sillä hyvä, se on helppo ja hyvä ja ei yritystukia ja näin edes. Niin, mutta ne suorat yritystuot on, toi on useita miljardia tämä laskennallinen alvi-ero, koska tietysti ne liikevaihdot, jotka niiden takana on, niin on suuria, mutta se suorat yritystuot on kai luokkaa joku 1,2 miljardia, mitä, ja siinäkin on aika paljon tätä jotain energialiitännäisiä laskentakaavoja. On. Eli aika vähän tässä siis tyyliin se Yle yksinään on suunnilleen puolet tosta, että tavallaan meillä on tosi paljon tämmöisiä harhoja, että katsotaan, että kokonainen sektori saa toimia täysin markkinatalouden ulkopuolella pelkällä kasvavalla kulubudjetilla ja tavallaan nolla liikevaihdolla, koska siis ei se Yle keltään mitään laskuta. Ja sitten meillä on taas sitten hirveä itku sitten näistä yritystuista ja muista. No, mun puolesta voi nekin olla kaikki nolla mutta jotenkin pitäisi vaan tätä hillitöntä kierrätystaloutta pienentää, että tavallaan ei kaiken tarvitse mennä valtion kautta. Joo. Mä oon täsmälleen samaa mieltä ja kyllä mä ne yritystuet kampaisin sieltä, mutta tosiaan eihän ne mitään ratkaise, niitä ei ole tarpeeksi käytännössä, että sieltä saisi leikattua. Että kyllä se sitä nimenomaan julkisten menojen kautta ne ratkaisut sieltä löytää. Niin. Ei ole ollut helppoa tälläkään hallituksella, vaikka oppositio tietysti viransa puolesta jo näin väittää, että hallitus nauttii tästä leikkauksesta näin edespäin. Kyllä mä väitän, että aika vaikeat niilläkin on ollut ja on se vähän se, kun katsot Orpon naamaa niin kuin näissä lehdistötilaisuuksissa näin, niin on se vähän kuin kivestä vettä puristaisi, että ei se ei siinä oikein siitä tilanteesta poliitikko nauti, kun joutuu leikkaamaan, oli mikä poliitikko tahansa. Niin, ja sekin pitäisi konseptoida uusiksi, että säästää kansalaisten nettokassavirrasta pienentämällä julkista ylikulutusta, joka on siis 13 miljardin tasolla tällä hetkellä, joka rahoitetaan 98% ulkomaalaisilla velkakirjasijoittajilla, koska täällä ei ole pääomaa pyörittää sitä edes yhden vuoden vajetta meidän omalla pääomalla, että sekin pitää tuoda pääomaa ulkomailta. Sehän muuten varmaan jossain vaiheessa ruvetaan tätä 250 miljardin eläkevaroja, osa on pakko kattaa siihen valtiovelan kattamiseen, koska siis Suomesta ei vaan löydy pääomaa kattaa meidän velkaantumista yksityisellä puolella. Ja se todennäköisesti rupeaa syömään niitä tuottoja vähän alaspäin. Että. Niin, aivan. Ja kyllä mä luulen, että eläkerahoittajilla nyt on valtionvelkaa. On, mutta siis se ei ole Suomessa, koska Suomi on tähän mennessä tienannut vähemmän kuin tavallaan tommoinen vaikka euron keskimääräinen valtionvelka. Niin kyllä mä luulen, on aika varmaa, että nämä eläkerahastot ei ole sijoittanut juurikaan Suomen valtionvelkaa. Niin, no joo, varmaan näin. Mutta siis sitten kun tavallaan se yhtälö menee niin pahaksi, että tavallaan sitä siis esimerkiksi valtiokonttori ei ole rakentanut systeemiä, jolla me voitaisiin kerätä Suomesta pääomaa. Ne on tavallaan, nythän se menee semmoisella tavallaan huutokaupalla, jossa on ulkomaisia investointipankkeja, jotka eteenpäin myyvät sen velan erinäisille rahastoille ja keskuspankeille ja muille sijoittajille, niin ei ole olemassa mitään systeemejä, joilla suomalaiset voisivat sijoittaa valtionvelkaa. Semmoisia on joskus ollut vaikka Italiassa hyvin yleistä, että kansalaiset rahoittavat omaa velkaansa, niin tässäkin muuten siis valtiokonttori, miksi olette niin laiskoja, että huoltovarmuussyistä ette ole lähteneet hakemaan tätä pääomaa kotimaasta. Ja mä luulen, että se ikävä syy olisi, että sitä ei löytyisi. Jep, se on totta. Se on paljon mahdollista. Ei kannata tehdä, joille ei ole kysyntää. Niin, mutta siis sekin pitäisi kertoa jotain, että me ollaan niin köyhä maa, että me ei voida edes pientä osaa omasta vuotuisesta julkisen velan kasvusta rahoittaa omin voimin. Että sitäkin voisi mun mielestä joku vähän tutkia. Juu, kyllä näitä asioita on, mitä voisi tutkia. Niitä on aika paljon. Pitäisikö meidän kääriä hihat ja alkaa hommiin? No mä vähän ja mä en edes ole ekonomisti, että mä oon tämmöinen KTM. Että jotenkin tuntuu, että vähän väärin asioihin pistetään sitä Suomen niukkoja taloustieteellisiä tutkimusresursseja, mutta
Mä vähän varmaan jäävi tässä asiassa. Voit olla oikeassa, en tiedä. Joo, mutta tosiaan mulla on ollut Mauri Kotomäki täällä vieraana. Mä ehdotan, että mennään sisäpiirin puolella. Voitaisiin hetken pohtia, että miksi meillä on niin vähäverinen markkinatalous Suomessa ja miksi kaikki aina katsotaan niin kuin julkisen sektorin kautta, niin voitaisiin sitä puolta pohtia. Sopiiko tämä? Sopii oikein hyvin. No niin, hypätään sinne sisäpiirin puolelle.